Moikka. Tänään mä ajattelin, että mä näytän teille minun tämmöisen niin kuin myyrien metsään kannustusjipon tuolta kukkapenkistä. Mulla on tänä vuonna erityisen paljon siellä myyränkoloja ja mitä enemmän mä teen tommosia uusia kohopenkkejä, niin nämä kaverit tuntuu kyllä hyvin löytämänsä sinne perille. Eli ajatus on tehdä valkosipulista. On tarkoitus tehdä semmoinen mönjä, jota sitten liruuttelen sinne kasvien juurille. Katsotaan, miten mä sen teen. Mulla on tässä, mä oon yhden tämmöisen jo murskannut tänne sankkoon. Mä oon ottanut kokonaisen tämmöisen valkosipulinipun. Mä otan ihan kuorineen siitä irti nämä. Mä näytän nyt yhden tässä teille. Ja hops, mä pistän sen tänne, jopa se on liukas. Pistän sen tänne murskaajaan. Apuvälineenä mulla on sitten veitsi tässä käsillä. Pistän sen vaan tonne. Painan. Sitä joutuu vähän avittaa, kun on aika isoja. Ja sitten vaan kuorineen päivineen rutistan sen tonne. Noin. Ja nyt kun siinä on noi kuoret mukana, niin mä otan tosta pois ensin veitsellä ton, mikä jää tuohon. Sitten mä voin täältä sisältä kopistella pois nuo kuoret, niin pääsee sitten seuraava sipulin tekemään niin paremmin läpi noin. Ja sitten tähän jää yleensä tämmönen määrä tätä moskaa, niin sen saa hyvin tällä veitsenterällä pois. Ei kannata sormia. Tätä ei kannata niin hirveän hyvin putsata, se saa sitten. Näin mä jatkan sitten, mä teen nyt kaksi sankollista. Ja tähän päälle mä laitan sitten kiehuvaa vettä. Mulla oli hanskat kädessä, kun mä tein tää eka satsi. Nyt mä otin ne pois jostain syystä. Noin. Se saa siinä oikein tuota muhia. Mä paan kannen päälle. Ja mä paan tän nyt väärinpäin, koska mä käytän tätä myös noissa simoissa ja kotikaljoissa näitä kansia, niin ei me hajut sitten tähän kannen sisäpuolelle. Mutta näin, sehän saa nyt tässä muhia ja sitten mä täytän sen vielä lämpimällä vedellä ja annan sen, vien ulos, tää rupeaa haisee aika hurjasti, vien sen ulos. Ja sitten mä kaatelen kastelukannulla sinne niiden myyrien koloihin. Tää nyt on auttanut sillä tavalla niin kun, vähän niin kun hillitsemään sitä myyrien möyrintää mun kukkapenkeissä. Kun ne ei ole syönyt juuria, että se voi olla hyvin myös kontiainen. Mutta mulla on semmoinen niin kuin epävarma havainto siitä kontiaisesta, joten mä en ole ihan varma siitä. Tai sitten se on ihan vaan joku metsämyyrä. Vesimyyriä mä en ole nähnyt täällä, vaikka meillä on tuo lampi. Ja mä todella pelkään, että se mahdollisuus on olemassa, mutta mä toivon, että se ei olisi. Joo, eli se vaikutus on ollut semmoinen, että se on lähinnä hillinnyt. Ja mä oon saanut niitä vähän niin kuin siirtymään, en ihan kokonaan pois, koska silloin kun niitä onkaloita rupeaa olemaan ihan hirveästi siellä juuristoissa, niin mä oon huomannut, että osa kasveista kuivuu sit tosi helposti. Ja mun omenapuissa, niiden juurilla on myös tämmöiset vakiasukkaat ja onkalot, ja ne hetkeksi rauhoittaa sen touhun, kun mä laitan tätä sipulia. Ja mä ajattelin, että mä nyt tästä tämän kevään jaksan tehdä tätä muutaman kerran. Niin mä saisin sitten tälleen aika, kun mä en tiedä, jos on kontiainen, niin mä en halua vahingoittaa sitä. Niin mä vähän niin kuin ohjailen sitä tälleen lempeästi etsimään jonkun vähän mukavamman ja vähemmän haisevan paikan. Tarkoituksena on laittaa ensin tätä valkosipulia ja sitten mä laitan perään multaa ja vettä päälle, että mä saisin vähän sinne onkaloihin takaisin sitä multaa. Mutta tilannehan on nyt tietysti, kun on ollut paljon lunta koko Suomessa. Mä luulin, että aika monissa pihoissa on tämä
sama haaste, että siellä on ollut tosi touhukasta porukkaa siellä lumen alla ja toki varmaan aika nälkästäkin. Joten ikään kuin semmoista pientä ohjailutoimetta on hyvä tehdä tässä kohtaa. Jotenkin koen tehokkaammaksi sen, että mä ohjaan ne muualle sen sijaan, että mä sitä mukaan listin niitä, kun ne tulee minun penkkien juurille. Mutta katsotaan. Seurataan, miten käy tällä periaatteella. No niin, nyt lähdetään laittamaan näihin kastelukannuihin. Tämä maa on täynnä muoviroskaa. Täällä on rakennusjätettä jätetty maahan. Aina löytyy jotakin. Jes. Näin. Eli laitetaan täältä ihanat valkosipulimömmöt. Sitten ne on tässä nyt saaneet tekeentyä varmaankin viikon päivät. Aika kuluu niin nopeasti. Ja sitä vähän pörhäytin ja koitan osua tänne. Tätähän voisi vielä vähän laimentaa, jos haluaisi. Mutta on tässä muutama semmoinen paikka, mihin mä ajattelin laittaa hedelmäpuiden juurelle. Ja tässä on tämmöinen uusi penkki, mikä on tehty viime syksynä, ihan silloin varmaan lokakuussa. Niin sitten tähän laitettiin kirsikka ja mä toivoisin, että kirsikka saisi elää iloista elämää mahdollisimman pitkä. Niin tässä ei varmaan niinkään nyt ole niin hirveä ongelma se, että olisi kuivaa toi. Mutta täällä tuossa kohi oli semmoinen alkava vierailureikä. Mä menin polkemaan sen umpeen, mutta eiköhän se tästä mennään tonne vähän tyypeille hajuja. Täytetään noin. Oi oi, mitä nams hajuu. Nyt mä vähän tsekkaan, että oliko täällä muita koloja, mihin mä laittasin. Onks tossa? Se ei kyllä vie mihinkään minusta. Ei. Päällyttävästi näytti kololta, mutta... Aha, meillä on yksi kukkasipuli. Onkohan tää kuulkaa? Syksyllä laitoin tänne vissiin valkosipuleita. Niin saattaa hyvin olla valkosipulikin. Laitoin noje tulppaan ja juurelle muistaakseni valkosipuleita. Okei. Sitten mä täytän ton kolon mullalla. Ja nyt jos se olisi ollut se keppi olisi uponnut sinne pitkälle, niin mä olisin sitten vielä sitten kaatanut vettä päälle. Se oli pari paikkaa, mihin monin talvella vähän astuin. Paikkaan niitä tuosta pikkasen. Noin. Hyvä. Sitten siirrytään seuraavaan kohteeseen. Sitten mulla on täällä muuten semmonen... Ups. Sorsapari oli just lammella ja taisinpa mieni säikyttää. Ja täällä on ollut kans semmoista pientä myyrähaastetta. Ja katsotaas, mistäs mie löytäisin ne paikat. Tällä kepillä on hyvä. Tossa jo näkyykin, että tuossa on reikä. Tuolla on reikä. Niin mä näillä työnnän tonne, saan sinne niihin onkaloihin menemään ton valkosipulin haju. Tässä on ollut tommonen ihana iso tähtiputki, minkä ne on syönyt aina joka nyt parina kesänä alas. Minulla olisi vähän niin kuin toiveena, että mä saisin tänä vuonna sen kukinnusta nauttia. Niin tehdään niin, että pannaan tänne kavereille vähän ikävämmät hajut. Niin jospa ne ei sitten niin innostuisi olemaan siinä alakarttepöydän ääressä. Kun mä oon nää saanut tehtyä, niin mä käyn vielä sitten tähän lannoitteet levittämään. Hyvin uppoo vesi tonne.
Noin. Sitten mä paan vielä ton astrantan päälle. Valkosipulit siihen. Ne haisis mukavasti. Hyvä. Sitten mulla alkaa vähän vesi loppuun siirtää seuraavaan kohteeseen. Niin joo, mun pitää laittaa tonne. Vähän voisi laittaa multaa siihen päälle. Täytyy tehdä uudet mömmöt, jos tää ei riitä. Laitan noihin, mihin mä painoin kepillä sitä koloa, niin ei tule noille kasveille liian. Ilmalat oltavat sinne. Pannaan tähän. Täyttyy sitten tuolla mullalla toi. Noin, tuossa alkaa vettäkin sateleen. Seuraavaksi luvattu tässä seuraaville päiville, niin kyllä siitä sitten sinne uppoo noi mullat. Mä voisin vähän lisätä tähän muutenkin multaa se pikkasen, kun loppus kasvuvoima tuolta kurjen polvelta. Sitten mennään tänne omenapuun luokse, jonka kanssa on ollut vähän semmosia terveysongelmia, tai sanotaanko, että ennemminkin on ollut haasteita pitää se ötökättömänä. Okei, jos mä saisin, että jos ihan aurinkoa vasten toi kuva, kun katsotaan sitten. Näin. Elikkä täällä sama homma. Onneksi oli toinen sankollinen tätä. Mönjää. Sekoittelen sen ensin hyvin. Noin. Sitten me etitään täältä. Kastelukannulla, siis voisin se tuosta suoraan sankosta kaataa, mutta kastelukannulla sitten ei mene niin hirveästi. Täällä on näitä nurmikoskin näitä reikiä. Vähän löräytän niin. Missäs meidän kulkuri, kaverien kulkureitit? Tälle penkille mä aion tänä kesänä tehdä sen, että mä vähän levennän tätä. Täällä on nimittäin ruoho päässyt. Tässä on yleensä ollut semmonen reitti. Mun kaverit on hävinnyt. Tuolla on sinne. Pitäisi saada siihen. Tässä on useampi kohta, mistä laittaa sitä sinne. Niin, täällä on oikein tämmönen, kattokaa. Mahtavaa. Se uppos sinne näin syvälle. Luuletteko, että mun taisto on turha? Nyt päästään asiaan ytimeen, musta vähän tuntuu. Täällä on kanssa. Ja tonne on tärkeet saada nyt sitä multa. Oikein valkosipulia just multa. Täältä mä en nyt oikein löydä. Nurmikko on lähtenyt nyt vähän. Mä tajan tänne vaan nyt. Mut tässä on se haaste, että tää kuivuu tää puu ja sit sille tulee noin ötkeläiset. Se ei oikein pysty puolustautumaan, kun se ei ole oikein parhaassa kunnossa. Noi, sieltäkin menee. No, juuret on puussa kuitenkin ja kunnossa, että siksi mä epäilen sitä kontiaista vähän tässä. Kontiaine on kiva. Ihanaa, jos sitä on, mutta mä oon sitä mieltä, että saa nyt etsiä toisen asunpaikan kuin tämän puuju. No niin, ja sitten lähtee. Mahtavat. Onneksi ei ole mitään illallisia tiedossa nyt. Aikamoinen haju tässä muutaman päivän varmaan. Noin, mä laitan vähän varovasti, että mä riittää tää siihen, että mä saan sitä multaa sinne kanssa.
laitetaan vähän joka puolelle. Tuolla oli se iso reikä. Otetaan teille vähän näkökulmaa. Täällä oli pari isoa reikää. Simppu. Läviti huutta. Näettekö sinne? Tuossa kohtaa on iso reikä. Se menee syvälle. Siellä on toi. Noin. Hyvä. Sitten mulla on aika vähissä toi vesi. Mä luulen, että mä teen niin, että mä haen tästä lammen vettä lisää sekaan. Että mä saan sen mullan sinne vähän hajusena kuitenkin. Kovasti odotellaan tähän lampeen sammakon kutua, mutta ei ole näkynyt. En tiedä, vaikuttaako se, että tuota viereistä tietä suolataan, niin se ei ole niin ehkä sitten hyvä tuolla sammakoilla. Nyt pannaan vähän multaa tänne. Koitetaan saada reijät täyttymään. Ihan niin, mä laitan ton valkosipulin kynnen. Hyvä. Sitten tätä multaa. Täällä oli vielä se iso reikä. Tää on hyvä kantata tästä tää penkki, että saa tota, vähän levennettyä tätä kohoa tässä. Tässä on toi... Sanokaas nyt, mikä tää on tää kukka. Nyt on pää tyhjä. Ei mun pitänyt näitä alkaa repiin tässä, mutta ootellessani revi. Vähän hyvää heikentää tätä ruohonkasvua. Katsotaan täältä. Se oli penkistä. Nää kun kanttais. Tuon viime kesänä puutarhuri laiskutelku. On päässyt heinä karkaamaan tuolta reunalle. Kanttaus on aika tehokas keino, että se pitää ton heinän tuon toisella puolen. Sielläkin on reikä. Tuolla. Ei ihme, että tää voi vähän huonosti. Tää puu. On pakko tuota hakea vaan vettä tästä lammesta. Saan täytettyä tuon kolon. Toivotaan, että se ei nyt hävitä tuota hyvää valkosipulia tästä. Ehkä se haisee siellä kuitenkin. Tämä on siitä haastava maaperä, että täällä on kallioa sitten vastassa ja paljon tuota soraa tässä pihalla. Hyvin vedet häviää. Katsotaan, mitä ne kaverit huomen tuumaa. Onko tuota muutto tapahtunut, uudet kolot vai mitä? Tämä alkaa vähän hidastua tuo mullan uppoaminen.
me siinä. Sinne ei enää niin vedä toi. Tämähän kaipaa tosissaan lisää tuota maata, tämä levennystä tää penkki. No niin, nyt tarvitaan taas kepakkoa. Saadaan sinne tiiviisti tuo vesi. Ah, te ette näkään mitä me täällä touhuun, tosi kiva. Vielä uppoo. Puu kiittää, kun se saa juurilleen vähän multaa ympäri. Alkaa vähän tuntuu siltä, että aha, sinne vielä hulahti. En tiedä, onko tämä ihan toivoton projekti taistella näin myyrien kanssa. Mutta kokeillaan nyt vielä. Eihän se puu voi ikinä hyvin tässä, jos tässä on aina taistelua siitä, että kuinka iso asukaskunta on juuristus. Mä luulen, että tää alkaa olla aika tukossa. Vähän uutta multaa tuohon päälle. Tekee aina hyvää noin sipuleillekin tuolta. Noin, tähän pitää tosiaan tulla kanttaamaan tää ja vähän suurentaa penkkiä. Katsotaan mitä on terveiset huomioon aamulla tässä kohtaa. Sen näkee sitten, jos sieltä on tultu ulos. Noin, hyvä. Niin sitten mato. Mitä ei täällä tontilla ihan hirveästi näkyy, niin ihanaa nähdä mato. Se tuli nyt sieltä. Pakeni pois. Sitten on vielä toi viimeinen omenapuu, mutta eiköhän tässä näitte jo suunnilleen, että mitä mä touhusin. Toivotaan, että siitä olisi tälle puulle apua. Sehän se on se tavoite. Ihan kuin olisin nähnyt paarman jo tossa. Sitten mä jatkan tästä vielä seuraavaan puuhun ja tossa takana. Ja vieressä päärynäpuu, mutta mun loppu nyt mömmöt, että mun täytyy tehdä lisää valkosipulimömmöä. Mut hei, jatketaan. Taistoa hyvässä hengessä. Moikka!